Täällä Oulussa valmistamme ruskea sellua ja aaltopahvin pintakartonkeja. Meidän raaka-aineet ovat uusiutuvia ja pohja lähtee siitä, että koko konsernin kestävän kehityksen tavoitteet pohjautuu siihen, että meillä on täysin kierrätettävät tuotteet, CO2-fossiilittoman energiantuotanto ja valmistus, ja sitten huolehtimme myöskin raaka-aineen alkulähteistä, eli biodiversiteetti. Tavoitteet on asetettu yhtiössä, ja toimintamme perustuu näihin kaikkiin. Viimeisimmässä muutoksessa, kun tehdas muutettiin kartonkitehtaaksi, niin meidän energiantuotannosta jätettiin turve pois. Sitä kautta me päätytään sitten siihen CO2-nollaan omassa toiminnassa. Me olemme myöskin kuljetusketjussa jo siirtyneet askeleissa CO2-vapaaseen toimintaan. Meillä on puukuljetuksissa jo kaasurekkaa käytössä, ja myöskin tuotekuljetuksissa on jo ensimmäiset alukset ohjautuvat sitten fossiilittomiin polttoaineisiin. Eli tämä ilmastonmuutos on hyvin tärkeänä siellä mukana. Nämä tekniset ratkaisut on tehty investoinnin yhteydessä niin, että nämä ovat mahdollisia. Oulun tehtaan edellisessä investoinnissa, kun muututtiin kartonkitehtaaksi, niin kokonaisinvestointi oli luokkaa 350 miljoonaa, josta 40 miljoonaa kohdistui puhtaasti ympäristövaikutuksiin. Ja tuleva investointi on miljardiluokkaa, ja siellä puhutaan jälleen merkittävistä summista ympäristövaikutusten minimoimiseksi. Tuotteet täytyy olla kestäviä, kierrätettäviä. Tämä on megatrendi maailmassa, ja siihen me vastaamme omalta osaltamme tuotteistossa ja sitten konsernitasolla myöskin niissä ratkaisuissa, mitä niistä tuotteista voidaan tehdä. Asiakkaista kaikki lähtee, kyllä ne on asiakasvaateet. Entistä enempi kasvaa siihen suuntaan. Myös lainsäädäntö, varsinkin Euroopan tasolla, niin ohjaa pois tällaisista fossiiliperäisistä materiaaleista niissä käyttökohteissa, joita meidän tuotteita käytetään. Kuljetuksissa yhteistyö logistiikkayhtiöiden kanssa on avainasemassa sillä. Siinä tullaan siihen samaan, kun meihin kohdistuu asiakkailta vaateet tuotteiden kestävyydelle, niin me myöskin asetamme sitten meidän toimittaa yhteistyökumppaneille vastaavia vaateita, ja se paine tulee sieltä kautta. Eli taas koko ketju siitä yksittäisestä kuluttajasta, se vaade lähtee vyörymään läpi ja menee sitten teollisuuden kautta palvelutoimittajille. Puun hankinnalle tulee vaateita jälleen asiakassuunnasta, tulee vaateita, että täytyy olla sertifioitua materiaaleja, puumateriaalit, mitä hankitaan, ja se tuo sitten omat vaateensa siihen, että se hankinta ja hakkuut ja metsän uudistukset täytyy olla kestävää. Muuten tältä toiminnalta putoaa pohja pois. Puu on meidän tärkein raaka-aine, ja siitä pitää huoli, että sitä riittää. Oulun tehtailla on meneillään laajennusinvestointi, jossa myös muutamme toisen vanhan paperikoneen kartonkikoneeksi. Ja jälleen tuotteet ovat sitten näitä uusiutuvia pakkausmateriaaleja, joita tullaan tekemään. Ja se on yhtiön strategian mukainen kasvualue, ja siihen me tähtäämme. Ja kaikissa ratkaisuissa on nämä kolme pääseikkaa taustalla, eli ilmastonmuutos, biodiversiteetti ja kierrätettävyys. Totta kai niiden alakohdiksi tulee sitten resurssien käyttö, energiatehokkuus ja niin edelleen. Kaikessa otetaan kestävyys huomioon. Yhtiön missio, Do Good for the Planet and the People, kattaa varsin laajasti kaikki.